Arvoisa juhlaväki, tervetuloa Varsinais-Suomen suurimman puolueen vappujuhlaan. Täällä Väinö Aaltosen museon edessä kelpaa viettää tätä päivää työn juhlaa. Aaltosen työ- ja tulevaisuusveistosten teemat, jotka tuolla nyt ovat sivussa, viimeksi puhuimme itse asiassa tuolla, niin sen takia otin tähän alkuun heti noiden teosten muistelemisen, että siinä on työ ja tulevaisuus erittäin osuvat teokset, ja siksi tämä paikka on erinomainen tälle toisvuotiselle vappuperinteellemme. Arvoisa juhlaväki, muistakaamme, että Suomen kansa on rakentanut hyvinvointimme kovalla työllä ja valtavilla uhrauksilla. Perussuomalaisten työnä on valvoa, että työntekijöiden ja yrittäjien hyvinvointi turvataan nyt ja tulevaisuudessa. Puhun yhdessä sekä työntekijöistä että yrittäjistä, sillä molempia tarvitaan työn tekemiseksi. Perussuomalaiset tahtovat palauttaa suomalaiseen työelämään reiluuden ja luottamuksen. On tärkeää osata ajatella sekä työntekijän että yrittäjän etua yhdessä. Kannattavuuden ja kannustavuuden parantaminen on nyt tärkeintä. Turhan kepin ja kyykyttämisen sijaan tarvitsemme porkkanaa. Meidän tulee tehdä työstä että yrittämisestä kannustavaa ja lopettaa vastakkainasettelu. Hyvä työntekijä on yritykselle kallisarvoinen ja hyvä yritys on työntekijälle paikka, jossa työskentelee mielellään. Perussuomalaiset ovat pienyrittäjyyden vahvistamisen puolella ja työntekijän kannustinloukkujen purkamisen puolella. Työn vastaanottamisesta tulee tehdä aina kannattavaa. Verotus ei saa tappaa suomalaista työhalukkuutta eikä yrittämistä. Ei voi olla niin, että duunarille ei jää palkankorotustenkaan jälkeen juuri mitään käteen ja yrittäjiä rankaistaan onnistumisesta. Meidän on kuitenkin tunnistettava tosiasiat. Työntekijän asema on Suomessa uhattuna. Liian moni on työttömänä ja työssäkäyväkään ei tule enää usein työnteollaan toimeen. Suomessa on todellisuudessa 500 000 työtöntä. Vaikka valtaa pitävät ovat kikkailleet numeroita itselleen tilastollisesti suotuisammiksi ja pienemmiksi. Jopa yhden tunnin työssäkäynti tekee nykyään tilastoissa ihmisestä työssäkäyvän. Tästä epäkohdasta kertoo lisäksi se, että 13% asumistuen saajista on tilastoissa työssäkäyviä. Eli työssäkäyvien joukossa on huomattava osa ihmisiä, jotka tekevät osa-aikatöitä, joiden palkka ei riitä elämiseen, vaan he tarvitsevat tulonsiirtoja, kuten asumistukea. Ja jos vielä osa-aikatöiden annetaan yleistyä, niin tähän muutokseen on pystyttävä reagoimaan verotuksen ja sosiaaliturvajärjestelmän kannustavuudella. Suomalaista työtä uhkaa myös ulkomainen halpatyövoima. Perussuomalaiset eivät hyväksy, että EU:n ulkopuolelta tulevien saatavuusharkintaa poistetaan. Palkkoja sekä työehtoja polkeva ulkomaalainen halpatyövoima ei ole suomalaisen duunarin etu. Todellisuudessa halpatyövoima tulee Suomelle kalliiksi ja sen laskun maksaa viime kädessä suomalainen veronmaksaja. Ulkomaalaisten halpatyömarkkinoiden edistäminen, se liittyy samoihin kieroutuneisiin asenteisiin kuin globalistipolitiikkojen ajama epäonnistunut maahanmuuttopolitiikka. Globalistien tavoite on ulkomaalaisväestön jatkuva kasvu maassamme. Samat globalistit vetoavat nykyään usein humanitääristen syiden sijaan työperäisen maahanmuuton tarpeeseen. Tästä huolimatta maahanmuuttajat pysyvät aina samoina tässä vanhojen globalistipuolueiden politiikassa. Saapuneiden afrikkalaisten joukosta ei löydy koneinsinöörejä sen enempää kuin on löytynyt viimeisen 20 vuoden aikana, kun laaja väestönmuutosprosessi käynnistettiin vuoden
1995 EU-jäsenyyden jälkeen. Epäonnistuneen maahanmuuttopolitiikan jatkaminen työvoimapulaan vedoten on todellisuudessa vain halpatyövoiman haalimista. Se ei ole kestävää politiikkaa. Euroopan kansat eivät saa alistua globalistien edessä, vaan kansojen on yhdessä noustava siihen Euroopan laajuiseen kansallismieliseen vastarintaan, yhdyttävä siihen liikkeeseen yhdessä, joiden edustajia me perussuomalaiset olemme täällä Suomessa. Suomessa ja koko rakkaassa Euroopassamme tarvitaan suunnanmuutos ja ryhtiliike. Arvoisa juhlaväki, ensin suomalainen työ ja yrittäminen. Tästä emme tingi, tästä emme jousta. Palauttakaamme tolkku tähän maahan. Hyvää vappua!